Suomen tuhon hetket käsillä, samalla lailla kuin Sammon ryöstö tai Nokian matkapuhelinten tuho. Terveisiä täältä Seurasaaren sillalta, minä ja Heli, ja tuolla se nauraa. Ja vaikka aihe on mitä vakavin, siis tässä on katsottu viime päivinä uusia oikeusmurhia Länsi-Uudellamaalla. Muun muassa yksi Kaima-niminen isä, 8 vuotta, 3 tuomaria oikeusmurhasivat hänet torstaina perjantaina, ei antanut edes sanavuoroa. Ei sellainen ole mikään oikeusvaltio, ja nämä pitäisi pistää viralta ulos, nämä tuomarit. Jätän nimet tällä kertaa mainitsematta, mutta Ilkka Lahtinen, tiedät ketä ne on. Sitten mä sanon muutaman sanan myöskin edelleen muista asioista, mitkä on tosi pahoja. Hyvää ystävää maalitetaan. Sanoisin, että se on viranomaisvainoa, kun syyttäjä pelottelee. Verovaroja käytetään tämmöiseen ihan täysin kelvottomaan työhön, suojatyöhön, kostamiseen. Ihan sairaita asioita. Mä kuulen koko ajan ympäri Länsi-Uuttamaata. Ja sitten ehkä niinku, nämä on kauniit paikkoja täällä Helsingissäkin, mutta me kuullaan, että nämä korkeimmat vallanpitäjät myös, niin heillä ei ole mitään mielenkiintoa enää näihin asioihin. Et nyt on uusi hallitus, Leena Meri. Säkin oot vaiennut viikkoja. Me ollaan koitettu sua saada monta kertaa näihin keskusteluihin, että mikä on lapsi- ja oikeussysteemin tila, kun tuomarit saa tehdä rikoksia täällä ilman, että todellista valvontaa on. Ja sä et suostu vastaamaan, vaikka Juho Eerola on yrittänyt kyllä. Ja Teija Makkonen ei vastaa, eikä sitten myöskään tämä miespuolinen henkilö, joka perheasiasta vastaa, vaikka keskiviikkona lupas, niin ei tämä kyllä niinku luottamusta luo. Et kaikki niinku häipyy niinku jotkut lierot jonnekin niinku Venäjän perukoille, tämmöiset suomalaiset ihmiset, jotka itseään mukaan jotenkin oikeudella tituleeraa. Kukaan ei ota vastuut yhtään mistään. Ja voisin luetella tästä kymmeniä tapauksia, mutta pahimpia on Jukka Gröning, mun oma Matti Wallininkin tapaus edelleen, espanjalaisisä Jose. Ihmiset tässä tulee siksi tämmöistä. Tämmöisiä luetella vaikka kuin paljon, mutta meidän oikeusjohto Riku Jaakkola, Pasi Kumpula, koko korkein oikeus Tatu Leppänen, hallitus, varsinkin edellinen, kaikki te tiedätte nämä. Ja silti te olette hiljaa. Se on moraalitonta täysin. Suomi rikkoo kansainvälisiä lapsen ja ihmisoikeuksia. Perhe-elämän suojaa ihan räikeästi. Vuosikausien ajan ja kukaan oikeusihminen ei täällä puutu. Niin sekin vielä jäi sanomatta, että poliisikin, mä yritän sinne tehdä, kun mulle tehtiin viranomaistodistelun väärennöksiä tuossa Espoon olosuhdeselvittäjät, niin poliisikin pitää 1,5 tuntia jonossa ja sit se katkee niin kuin silleen, että tai tulee joku viesti, että olet ollut jonossa, systeemissä on vikaa, joudut pois jonotuksesta, yritä huomenna uudestaan tyyliin. Siis tämmöstä tää on. Ihan oikeesti. Tää on oikeus- ja lapsikriisi. Oo rohkea ja jaa tätä videota. Pelastetaan Suomi. Ettei meille käy niin kuin Nokian matkapuhelimille tai sille Sammon ryöstölle. Tai ettei me olla ihan Venäjä. Mitä me niin pelätään? Mun mielestä meidän pitäisi pelätä omaa hallintoamme. Eikä mitään Venäjää tai Kiinaa. Ihan niin kuin rehellisesti sanon näin. Ja amerikkalaisetkin nauraa näille suomalaisten jutuille. Että ne sanoo, että te olette sellainen kommarimaa. Ettei me sinne sijoiteta. Että siinäpä teille.